Kuinka hyvin nämä tavarat mahtuu Audin eri malleihin? Ekaksi testataan A3. Tämä Audi A3 on se kompakti ja ketterä malli. Tästä on olemassa myös se hatchback, mihin saa vähän enemmän tavaraa, mutta tsekataan miten tähän sedaniin mahtuu. Kyllähän tänne ihan hyvin mahtuu golfbag ja muutama ostoskassi. Mutta kyllä nämä lastenrattaat jäisi tässä tapauksessa vielä kadulle. Sitten A4. Tämä A4 on se kultaista keskitiet ajava malli. Ei liian pieni, mutta ei myöskään liian iso. Tämä Audi A4 oli aikoinaan Audin koko malliston selkäranka. Tämän tyhjän golfbagin saisi kyllä ehkä ängettyä tohon, mutta jos olisi tilanne niin, että mulla olisi mailat tässä, mitä mulla ei nyt ole, niin ei kyllä mahtuisi. Ihan ok tulos. Sitten A6. Se tila-ihme. Tää kaveri on meinaa noitten kahden edellisen isoveli. Mä oon aika varma, että tähän me saadaan kyllä noin kaikki mahtuu. Aloitetaan nyt tästä isosta paholaisesta, eli rattaista. Golfbagi on mailat tai ei, niin tää kyllä menee tohon eteen. Ruokakassit mahtuu vaikka tohon eteen tai tonne taakse. Katsotaan nyt mihin ne asettuu kivasti. Ihan sama mihin mä oon lähdössä, kuinka paljon mulla on tavaraa, niin tähän konttiin ne mahtuu tilanteessa kuin tilanteessa. Minkä automerkin mallit me testataan seuraavaksi? Kerro kommenteissa.